Uimaranta, uimaranta. Kyllä teki kulkaas hyvää tää uintireissu oikeesti. Te tiedäkään miten hyvää teki taas. Nyt käydään päivittelemässä vähän tietokoneita tässä. Pistetään BIOSit uuteen uskoon. Löytyi vähän uudempi BIOSi muutamaan koneeseen. Ehkä se sillä sitten lähtee taas menee. Siellä on jonkunnäköistä keliäkin muuten olemassa. Nyt on niin kuuma, että en jaksa kyllä ruveta laittelemaan vaatetuksia päälle. Ei kiinnosta. Vähän liikaakin vaatetta päälle. Mikä tää on? 1.85. Päivitetään ihan ensin tämä. Joutuu etänä tekemään tämän, kun ei nyt ole säänsejä moiseen hommaa muuten. Joo, pistetään tosta päivitys käyntiin. Missäköhän ne muuten on? Ohjelmat. Jostain pitäisi löytyä ohjelmat. Noin. Sitten pitäisi löytyä ajuri tuolta. Ja sitten otetaan tää. Mikäs vanha sotaratsu tää nyt sit oikeesti on? Tää on HP RP 5800. Voi kun olisi näitä koneita. Kopioi. Ja pistetään se tonne. Lähti kopioitumaan. Nyt on kopioitu. No nyt sitten vaan liksutellaan. Otetaan nyt ensin toi BIOSi tosta noin. Accept. Next. Next. Sitten käynnistetään tää uudestaan tää masina tosta. Sitten vedetään vielä jotain, en mä tiedä tarvitse sitä, mun piirisarja-ajuri on uudempi. Voishan senkin kyllä rykästä. Onks tää? Toi kone kans pitää kopioida. Eiks tää oo tää? On. Tänne vois kans rakastaa uutta tupaa. Uutta tupaa. Mites tää nyt menis? Tuolta saa. Sama juttu, hyvin lähti päälle. Ohjelmat, ajurit, HP 5800. Otetaan ne nyt tänne näin. Noin, ja sitten mennään takas tolle toiselle koneelle ja no. Vastaas nyt. Miksei tää vastannut? Mikä tää nyt sit oli? 85. Olis mä nyt sit väärässä koneessa. Mä olin väärällä koneella etänä heitäs. Joo, tällaista sattuu. Nyt pitäis vastata. Miksei se vastaa? Pitäähän sen nyt vastata.
No niin, nyt vastaa. Joskus näitä on ihan hyvä päivitellä. Mä kopioin sen väärää paikkaa. Missä mä oon? Niin. Toi, mun pitää näytönohjaimen ajurin järvetästä. Toi vetäs tää vielä tohon tupaan. Hyvä tulee. Sinne lähtee. Mitäs tää? Joks tää? Tänne vedetään kans. Noin. Ja hyviä. Sitten käynnistetään tää uudestaan. Toi kone vetäs tää vielä tuolta tupaan. Sinne lähtee piirisarja-ajurit nyt. Hyvältä näyttää. Vähän tuoreempaa versiota vedetään. Niin jos se siitä toimis sitten vähän vakaa. Jahan tää rupes mulle urpoa kaikkea turhaa. Ihanteellinen tarkkuus on 12.8×1.2. Kun mä en näe sillä tarkkuudella, niin olkoon nyt sitten vähän tollasella pienemmällä. Että mahtuu vähemmän ruutuun ja näyttää isommalta. Onks tää nyt valmis? Ja haluan käynnistää tietokoneen uudestaan. Niin mä nyt teen. Toikin tuolta vielä. Toi on toikone. Tohon ei tehdä mitään. Tälle tehdään vielä pieni säätö, niin sit on hyvä. Sit hommas kulaa taas. Noin. Biosi on vedetty. Ei täällä kyllä enempää tarvitse. Ei tänne kyllä enempää tarvitse mitään tehdä. Mä luulen, että kaikki on siinä nyt kunnossa. Kuuma on. Oikeesti, täällä on ihan sikakuuma. Mitä tänne tuli jotain ihmeellisiä juttuja tänne näyttöön? Kuuma on! Ei voi minkään. Täällä on joku joululähetys menossa. Saataisko me toi kiinni tuolta? Laitetaan se kiinni. Nyt niitä on... Pari konetta on päivitelty ja... Homma on nyt sitä myöten selvä, että studio on taas... valmiudessa, että kun tulee semmoinen innokas hetki, niin voidaan jysäyttää tää tästä kivasti käyntiin. Ketkä jääkää? Olisikos tässä vielä? En mä kyllä jaksa tota kai näin. Nyt on päivitelty. No mutta sitten... No mä en saa sitä nyt nostettua siitä, mutta on... Se on niinku... Miks et sä mene kiinni? Mene kiinni nyt. No näitä koneita.
Jos jollain on näitä lahjoittaa, niin kelpaa. Näitä on i5, näitä on i3 kaikki. Kaikki käy. i3-setkin kelpaa tällaiset, kun... Ne on hyviä koneet vielä. Se on nyt päivitelty. Ei kai me enempää tässä voida mitään tekemään. Kun me saatiin sinne keskuspalvelimelle tumpastua noi failit, niin se on niin helppo aina. Ei tarvitse metsästää niitä kissoja ja koirien kanssa. Ne löytyy siitä helposti. On täällä sen verran kuuma, että ei mua kiinnosta mitään nyt tehdä. Nyt vaan loikoillaan. Nyt vaan hei loikoillaan. Siellä on muuten jonkunnäköistä keliikin tarjolla. Kauhean rahina kuuluu. Tää laittaa kiinni, no me jaksat tuollaista rahinaa. Mennään täältä kiinni. Sytyspalo. Tääkään ei syty enää, on niin hellettä tässä. No nyt se meni kiinni. Annas lisää. Täällä on varmaan yli 30 lämmintä. Mä veikkaan niin. Jääs kattoo miten lämmintä täällä. Voisin nää vilut heittää tuohon palvelimelle. No 30.6 on täällä vaan on lämmintä. Täällä tän enempää. Eikö tää kuulkaas ihan hyvä tällainen lämpötila? 30.6. Sillä mennään.